No niin, tervetuloa videolle. Mä just heitin tuossa pikku lenkin, niin otettiin vähän nauhalle sen kulkua, niin howdy ho. Lähdettiin jo Uunon kanssa kiertää vähän Lapakistoa. Reppu on mukana näköjään hyvin pakattu, mutta toki tossa nyt on vaan Uunon makualusta silleen hörsyllä. 100 litran rinkkaa kun laittaa 15 litraa tavaraa, niin se on vähän tyhjä olo. Mut joo, lähdettiin täältä Pajulahdesta tonne Lapakistoon kattoo sellainen pikku päivälenkki pyöriin. Autoja jäähallin parkkipaikalle ja siitä lähtee tällainen tie. Taitaa olla joku kelkkareitti tai hiihtoreitti sitten talvella. Että niin hyvä kuntoinen tie, mutta vaikuttaisi, että tämä on pelkkä ulkoilureitti. Niin. Mutta tätä olisi nyt muutama kilometri tähän alkuun ja sitten käsittääkseni mennään mettän puolelle ja sitten vielä vähän matkaa, niin sitten päästään sinne Lapakiston alueelle. Mutta joo, reitti on saatu käyntiä. Täällä on näitä hiihtoladun merkkejä, mutta mikäs täällä lukee? Seelammin laavu. Okei, se taitaa tulla sitten vastaan sieltä. Tällaista. 1,9 takana. Ja oli tällaista hiekkatietä. Vähän korkeuseroa, saa hyvin alkulämmö. Ja nyt sitten poistutaan hiekkatieltä, lähdetään mettään. Katsotaan mitä tässä nyt sitten kerrotaan. Toi Seelammi on vissiin mun seuraava kohde, mutta emme siihen vielä jäädä tauolle, että sitten jatketaan vielä eteenpäin. Täällä on yksi innokas menossa. On aika mukava keli. Vaikka on ollut perun märkää tässä edellispäivät, niin täällä on yllättävän kuivaa. Tai onhan nämä kaikki märkää liukasta, mutta ei sillä viisiin niinku olisi mitään lammikoita ja muuta. Se hiekkatie kyllä aivan kuiva, se oli hyvin mennyt. Taas vähän lähempänä, sitten tuli seuraava risteys, että lähdetään oikealle tonne. Tää on ihan mukavaa polkua täällä mennä, aika leveät painoja. Vähän on juurekkoista, mutta leveätä ja mukavaa maastoa tai polkua. Jonkun verran korkeuseroa, se on ihan kiva. Mennään. Toinen puoli. Uno. Toinen puoli. Hyvä. Jannosti kiersit. Joo, tässä tullaan sinne Seelammin laavulle. Täällä on näköjään pitkospuita. En tiedä kumman. Mennään vaikka tätä kautta ympäri. Onko nää liukkaat? Oo. Täällä on tällainen pian lampi, Seelammi. Kai nää pääsee tästä ympäri. On se kierrättävä. Mennään vaan. Mutta älä vedä. Joo, tuolla on se Seelammi. Tultiin tästä katsottuna vasenta reunaa noita pitkospuita. Se on sitten tuolla jossain se laavu, mutta me nyt poikettiin tähän kattoon, kun tässähän on pääsee niin tietä pitkin ilmeisesti tuolta suunnasta. Ja tässä on vähän parkkipaikan tynkää. Ja autolla. Ja tästä lähtee tällainen esteetön reitti. Niin tämähän voi olla kiva laavu sitten joskus tulla koittaa ihan autollakin. Niin sit kesällä kun tää ei ole märkänä, aika pirun liukkaat nyt nää puut, mutta onneksi on hyvät pohjat. Vibramit, niin on edes vähän toivoa pysyä pystyssä. Mutta voitaisiin mennä koko reitti tonne laavulle, en tästä enää kuin 50 metriä, niin nähdään, että mitä sieltä tulee. Vähän pausitellaan tässä. Hei, älä vedä. No joo, tämähän on oikeastaan ainakin kivempi kuin se toinen pää. Siellä Ahtialan päässä on kans, mutta se on vähän tylsä. Tässähän on aika hieno rilli itse asiassa, tykkään ulkonäöstä. Unohtus tänne. Täältä pääsee katsoa vähän lampajakin. Ja tuolta päädystöstä me tultiin, että tonne jatkuu ne pitkospuut sitten. Ja
Mitäs täällä on? Täällä on sitten tää ihan varsinainen laavu. Tämähän on Lapakiston luonnonsuojelun ulkopuolella, niin täällä saa yöpyä. Todennäköisesti. Miksi täällä muuten laavu olisi? Ja tässä on sitten toinen otsikipaikka. Niin joo, ja täällä on tällainen vähän niinku penkki ja sitten tuo varsinainen nukkumapaikka. Kahdesta. Joo. Olet tässä. Tuolta me lähdettiin tuosta P-luota ja tultiin tuota oranssiin viivaa. Ja tuonne oikealle. Nyt ollaan pyörimässä lampeen. Tuolta tuli reitti Seelammelta ja näkyykin vähän taustalla. Ja sitten jatketaan Lapakiston retkeilyreitistöllä. Tonne päin. Uno, saa mennä. Mene. Eikö jaksa enää? Mene! No löytyy täältä märkiäkin kohtia, mutta sitä varten on saappaat. Taas oli tommonen joka suuntaan ohjeita, mutta kyllä kai me tänne päin lähdetään sitten. Meidän vaunu. Se olisi vaarallinen lasku. Tonnehan se lähtee vähän alaspäin, se on vähän kohiseekin. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Vielä ei ole paha. Kyllähän se jos tuolta tulee ja suksilla niin kuin tästä kanttaa, tässä aika hyvä mutka, saankohan mä nyt tähän mitenkään. Eli tonne menee ja tuolta tulee, niin kyllä tässä suksilla on vähän tekemistä. En tiedä peittääkö lumi tämän kunnon kivikon tästä, mutta ei se mitään. Täältä alhaalta se näyttää sitten tolta. Täällä hienosti purosollisee ja tonne päin se jatkuu sitten vähän vuolaamme. Ja Uno täällä venää, että miksei liikuta. Aletaan lähestyä taukopaikkaan, niin tässä on hienot maisemat täältä ylempäältä. Joo, sauvatkin on muuten mukana, niin en tiedä tuliko puheeksi. Joo, mennään. No niin, ekalle taukopaikalle päästy. Sellainen noin 5 takana. Tää on tää Kalliojärven laavu. Uno meni sinne huilaamaan. Tuossa on mulla kahvia ja pari nakkitaskua tähän eväksi. Vähän niinku brunssi tästä. Nyt kun nähdään kartta, niin tosiaan tuolta lähdettiin, mentiin tietä tohon, käytiin tossa pyörähtää toi Seelammen kierros. Sitten jatkettiin tästä vierestä ja tänne Kalliojärven laavulle. Täällä kohta on niin vasta tuo vihreä tuossa tää raja, niin se on sitten Lapakiston luonnonsuojelualuetta. Niin siellähän on yöpyminen kielletty, mutta tää jää kivasti tää laavu just se ulkopuolelle. Niin tää laavulla mä oon joskus ollutkin yötä. Muuten nämä mitä tästä tulee nyt seuraavaksi vastaan, niin ne on kaikki sellaisia taukopaikkoja vaan, että siellä ei saa yöpyä. Mut joo, näytetään minkälainen tää on. Tässä oli tuo laavu ja tässä on tosiaan tuo tulipaikka ja aika hieno. Tää on kesällä varsinkin makea paikka. Hieno järvi tässä, Kalliojärvi. Ja vastarannalla on noita mökkejä, ne on kyllä kans hienolla paikalla. Varmaan aika hyvä hintaisia tontteja. Joo, sen takia otin nyt noin termospullot niin ruokaa kuin kahviakin varten, että saadaan pidettyä tauot lyhkäisenä, kun Unnolla on kyllä tuo se kurahaalari, ettei kastu ihan läpimäräksi, vaikka haalari kyllä kastuu, niin se taukotakki, minkä voisi heittää tuohon päälle, niin sitä mä en löytänyt nyt, kun on vähän niin kuin muuttotyön alla, niin se on jossain laatikossa, mikä on vielä tullut vastaan. Mutta käytetään kahvi tälleenkin. Vähän matkaa jatkettu tätä Kalliojärven vierosta. On tää kyllä hieno. Tää on mukavaa painaa tuon työntää. Tää on vaan vähän kärsimätön. Pitäisi olla koko ajan juoksten menossa. Tuolta tultiin tuosta välistä. Tässä on tällainen huoltopaikka, missä ne varmaan tekee noita puita ja muuta ja roudaa sitten noille laavuille. Ja
Tuosta lähti sitten yksi risteys toiseen suuntaan ja me jatketaan nyt tänne päin, että tässä vähän matkaa mennään tällaista huoltotietä pitkin. Ihan mukava. Alkaa olla varmaan se joku 6 nyt taivallettu ehkä. Niin se on oikein mukavalta. Tekee hyvää kyllä olla täällä luonnossa. Suosittelen. Nyt on tällaista vähän leveämpää polkua. Tää on aika kiva. Nyt ollaan Ahvellamme taukopaikalla. On pöytää ja siinä on se lampi ja tulipaikka. Nää on aika hienoa. Tästä nyt vaan kävellään läpi. Tänne ei jäädä sen kummemmaksi. Pitihän tää nyt kuvata. Viimeksi täytyy katsoa täällä Kalliojärven järvellä karttaa. Mentiin tuot vihreätä sieltä tänne keltaista. Sitten tossa kuvailtiin tuossa Ahvenlammen laavulla. Tultiin tuolta sen vierustaa pitkin ja nyt ollaan täällä. Mikähän tää nyt oli? Ei täällä ole mitään nimeä, mutta kuitenkin täällä päässä. Nyt olisi tarkoitus tulla tätä vihreätä tänne alas. Ja tosta, niin tossa on sellainen taukopaikka sinne syömään. Eihän siinä ole enää kuin 1,5 kilsaa. Kuulostaa hyvältä, mutta tuolla on ruoka. Niin tässä on vaan juomatauko. Jaha, tääkin malttaa jo istua. Ja tässäkin on hieno. Mennään oikein kattoon. Niin hieno rillipaikka. Ja on oikein kaiteet ja muut, että ei tipu ne. Näkee tänne lammelle. Mikä liian olikaan. Tää on oikein hieno paikka. Ja tuolla näkyy vähän tää mökkeikin. Kyllä niillä on hienot paikat talolla. No. Mutta polku maistuu. Ihan mukava. En osaa sanoa paljon takana, mutta ei tunnu pahalta ollenkaan. Tuolta tultiin ja tässä on aika hieno tällainen kalliokohta. Ja tonne alas pitäisi jatkaa ihan tonne rantaan, että se polku lähtee tonne vasemmalle järven reunaan. Uunon käsennosta näkee tuolla Halmäki. Tuolta me äsken tosiaan tultiin. Tässä on tää hieno kallio. Ei sitä oikein nauhalle saa. Tonne jatkuu polku. Heiluu. No niin, nyt ollaan jo hyvin lähellä ruokapaikkaa. Mutta ajattelin vielä ottaa nauhalle, kun toi on se, että jos Ahtialasta tulee niin Lapakiston parkkipaikalle, niin se on ton mäen takana. Tässä on Inova-paikka ja tästä alkaa. Tuolta pääsee sinne, tai me tultiin tuolta. Tässä on tää lähin paikka, tässä on tällainen esteetön kulku kanssa. Pääsee, olisiko tästä 100 metriä sinne nuotion paikalle. No niinhän se näyttää, Lapakista 0,1. Tää on kyllä mukavan liukkaat nämä puut tälleen. Märkä meun. Ja täällä on tosiaan tällä ihan nätti rillipaikka. Viimeksi vaan kun täällä käytiin, niin puuttu rilli. Joku olisi yrittänyt varastaa vissiin. Halkoja löytyy. Ja täällä on. Nyt on rillikin. Ja sitten ei sinne. Uno, ei käy. Tuus tänne. Uno. Tänne nyt. Joo. Nätti paikka kesä, mutta onhan tää kyllä sitten hyttysiäkin. Mut nyt on mukava, kun ei oo ihmisiä. Ei oo kuin tuo lurjus vaan. Kyllä ruoka maistuu, kun mennään nauhalle kertaa ottaa, kun ne alkaa olla jo syöty. Se on oikein vetää kertakäyttölautaselta, kun unohtuu sen oma kuppi kotiin. Ja itellä on ruokatermoksessa Aasian karri. Paksulla vedellä. Eiköhän se tästä. Kyllä kelpaa. No niin, nyt olisi syöty. Ja tosiaan tuolla oli se, missä oli se jyrkkä rinne. Me tultiin tuot
rantaa pitkin tohon. Sitten tää keltainen osuus oli ihan metsätietä, tukkeututietä, mitä liian. Ja nyt ollaan niinku, tossa oli se parkkipaikka ja vähän matkaa tuot keltaista. Saaks tästä niinku lähellä? Tuohon järven rantaan olet tässä. Suunnilleen 2/3 takana. Tästä oli joku, oliko se 6,5 takaisin autolle, että nyt olisi tää päivän pisin siivu. Nyt täältä tuota punaista sitten eri puolta. Ja sitten tää on sitten sama, mikä me jo kertaalleen käveltiinkin, mutta tää on ainoa, mikä tulee 2 kertaan. Niin se on ihan mukava, ettei sen enempää. Ja tosiaan siinä oli kans hienon näköisiä kohtia, mutta kun ei ne oikein mahtunut kameraan ja siinä sitten sattui vielä yksi eräs Jorma soittaa ja sillä oli kadonneen patongin metsästys menossa. Niin, jääkö sitten ottamatta ne kuvatkin. Mutta se täytyy kyllä sanoa, että ruokatermos on hyvä. Tolleen kun retken useasti sitten keittää ne sitten pussista noin valmis ruuat sitten, niin että se on se 15 minuuttia, 10-15 minuuttia, minkä se hautuu, niin se on ihan ok, kun on tarpeeksi nälkä, mutta nyt kun se on 3-4 tuntia tuossa hautunut tuolla ruokatermoksessa, niin ihan älyttömästi paljon parempaa. Toki on tässä kyllä varmaan oli taas parasta maustettakin, eli nälkää oli sitten sen verran, että se maistui. Koostumuskin oli ruoassa hyvä. Taas radalla. Nyt onkin jonkun matkaa näitä pitkospuita tässä. Kun mennään tästä järven sivuun, niin tai lammen sivuun, mikäli. Kun tultiin Uudon kanssa tulokseen, että se tulee perästi, kun sillä olisi muuten niin kiire. Saa nyt kävellä sitten 2 tällä kertaa. Mutta tää on kyllä hieno paikka. Tää on nyt täältäkin tää lampi tää kuva, ei mennä oikein tarkentaa. Ja tuolla, no missä on tuo puu vähän vinossa, niin siitä vähän vasemmalle, siinä oli se ruokapaikka. Mut mikä noista vinoista puista? No niistä se yksi. Tuolta tultiin. Tää on jo seuraava lampi. Tässä on taukopaikka, tässä on hieno rilli tossa. Hakamat ei oo usvittu aika paljon. Ja tuolla mettässä jo hämärtyy. Tonne jatkuu pitkospuut ja tässä on taukopaikkaa. Uno taas lähtee 2. Onneksi on pitkä siima. Ja nyt tuolta tultiin tuolta keltaista. Ja tossa tosiaan vasta lapakista sammalistuksi. Tää on sitten tuo taukopaikka. Tai siis tulipaikka. Ja kohta tullaan tuohon risteykseen, mistä lähdetään tuolta punaista. Mutta tämmönen. Jaha, sieltä tullaan. Nyt on taas tyhjennetty. No niin, nyt löytyy oikea tiehaara. Erämaan tie. Ja tonne ylös. Rohkeasti vaan. Mitä Uno sanoo? Joko mennään? Saa mennä. Mene vaan. Et mihin menis? Mennään tänne. No niin, nyt päästiin sieltä Riteiköstä. Tosta alkaa erämaantie. Tai itse asiassa me lähdetään tuonne vasemmalle, mutta kuitenkin. Nyt noustiin tällaisen kallion päälle. Täältä aika kivat maisemat. Kun kääntää. Näkee joka suuntaan. Vähän mennään hengityselimistöä käydä. Jostain tuolta me tultiin. Tää ei oo enää sitä Lapakista luonnonsuojelualuetta. Tää on vaan jotain mettää, mikä vie sinne johonkin tonne päin, mukaan mennään, niin sinne Pajulahteen sitten. Unokin on vielä ihan vireessä. Tää on aika mukavan tällaista. Monenlaista tää polku on. Välillä leveämpää ja tasaisempaa ja välillä on ihan tällaista vähän korkeuseroa ja sitten on leveämpää ja tosiaan välillä on ihan jotain metsäautotietä ja mönkiä huoltoreittejä ja kaiken näköistä, mutta mukavan vaihtelevaa. Niin kuin nytkin tullaan tällaisen puron yli sitten tähän tuollaiseen sammalmetsään. Se vaihtui niin kuin tuosta ojan ylittämällä ihan erinäköiseksi taas. Joo. Ihan ei ole aina selkeät nämä reitit.
vähän joutuu arpoon, että nyt tuolta tultiin. Ja äkkiä olisi kuin tullut tonne pitää mennä, mutta mä luulen, että me silti jatketaan tohon suuntaan vähän matkaa ja sit lähdetään oikealle. Saa nähdä, tuleeko ketun lenkki. Olipas nousu. Mutta onneksi löytyi seuraava tieviittani siinä. Pajulahti 3,6 tänne päin. Tuota polkua. Ei ole enää paha. Tää kun tunti olla autolla maksimissaan. Riippuen minkälaista. Nyt me käytiin jo siellä. Mennään toiseen suuntaan. Tule. Tänne. Joo. Sinne mennään. Hyvä. Nyt kun ollaan tultu täällä vähän korkeammalla, niin siellä on paljon kirkkaampaa. Ei ole enää sellaista hämärää, kun se siellä vesistöllä se alkoi niin sumenee. Tai sumuuntuu, usvittuu. Mutta täällä kyllä, tää on ihan mukavaa polkuakin, mitä menty tässä. Täällä se vähän niin kuin kallion päällä, tää on tullut jonkun matkaa. Vähän alas ja vähän ylös, ihan sellaista oikeinkin mukavaa. Ei välillä uskoskaan, että kuinka lähellä Lahti on. Nyt laskeudutaankin alaspäin ja tullaan johonkin tällaiselle, onko tämä nyt sitten Suolampi tai joku, mikä tuolla taustalla näkyy, mutta tällaista hauskaa polkua, missä on vähän niin kuin portaita alaspäin. Taas vähän laskua, ei tää oikein tässä ruudulla näy, mutta on ne alas kuitenkin. Tää näyttää tasaiselta. Tää on joku totuus ehkä. No nythän tää reitti vie tänne tihempää kuusimetsää, missä on kauhea kohinakin, että täällä on varmaan tää nähtävää. No oho, täällähän on oikein kunnolla virtaa vesi. Jaa, tässä se lukeekin. Kinnankoski. Kyllä, kyllä. Sieltä tulee. Ei Une, tänne me mennään. Hyvin kuohaa. No, jatketaan matkaa. No, siellä joku tie taitaa häämättää. Katsotaan mihin tullaan. Ei vai, se mikään tie on, kun siinä on joku puusunko poikittaa. Risteys. Kalliojärvi. Pajulahti eteenpäin ja Seelammi. Tää on nyt tää loppumatka on sitten. Eli tonne samaa mitä aloitettiin. Tästä on nyt joku 2,2 autolla, kun mä luken sitä. Niin, Pajulahti 2,2, kyllä. 0,3 on tätä polkua ja sitten 1,9 on sitten tietä. Ei paha enää. Vähän alkaa jo olemaan sellainen tehnyt olo, mutta eihän tää nyt mikään paha päivämatka vielä ole. Mutta taas kun ei ole hetkeä tehnyt, niin alkaa tuntua. Mutta kunhan nyt pääsis valosella kotiin. Tai siis autolla. No niin, auto näkyy jo. 16,8 näytti tiedonkerrolle. Tuli kilsoja. Ihan sopiva päivälenkki. Kello on 3:30 alkaa hämärtyä, niin se oli aika tullakin takas autolla. Muuten oikein mukava kierros, mutta tää alku ja loppu, mikä on tästä kun Pajulahasta lähtee, niin se on 2 kilsaa hiekkatietä, niin se on vähän tylsä, varsinkin takas tullessa. Mennessä se nyt jo meni, kun oli intoa. Takas tullessa tylsää ja tuntuu jalka pois. Siellä on hiase. Ollaan melkein maalissa. Mitä Suunno sanoo? Mitä? Oliko hyvä? Niin, kohta päästään kotiin. Joo. Se oli semmonen lenkki. Tulihan tehty.